Tehdäänkö me turhia hoitoja meidän terveydenhuollossa? HUSissa tehdyn tutkimuksen mukaan, kun olkapäitä kuvannetaan 40-79-vuotiailta, niin lähes kaikilta sieltä löytyy muutoksia. Ja sitten niiden muutosten yhteys onkin tämmöisiin erilaisiin aika yleisiin olkapään kiputiloihin tosi heikko. Eli se kuvantaminen ei ole lainkaan pätevä tai ei ole välttämättä lainkaan tarpeellista kaikissa tämmöisissä olkapään kiputiloissa, joita usein hoidetaan fysioterapialla esimerkiksi. Ja jos rutiinisti lähetetään kuvaan jossain tietyissä kiputilanteissa, niin siitä ei ole sille potilaalle hyötyä, siitä ei ole lääkärille hyötyä, siitä ei varsinkaan ole meidän terveydenhuoltojärjestelmälle hyötyä, vaan oikeastaan kaikille haittaa. Ja tämmöinen tutkimus on todella tärkeää, koska tällä tavalla me pystytään poistamaan meidän järjestelmästä sellaisia hoitoja, josta ei oikeastaan mitään hyötyä.